kaivinkoneelle pesuoperaatio. Pitää ruveta sitten tutkia, miten tässä saapi hydraulikkaöljysäiliö irti, jos saapi. Siellä pitää muutamia kierteitä pitäisi korjata sinne, kun siellä on se täyttökannen luukusta vähän korkannut ja sitten pitäisi imusuodatin niin sinne saada vaihdettua. Se säiliö saadaan niin vähän pois sieltä. Antapa lämmetä se vähän aikaa. Tuo pusku levyn sylinterin toinen letku pitää vaihtaa. Siellä on nyt sitä hydraulisesta kippikärrystä pöllitty letku ja se on liian pitkä, niin se on solmittu vaan tuolla. Se pitää vaihtaa siihen oikein mittainen letku. No äläpä koa Jussi. Rupeapa pyörimään nyt. Ja tuon kannen, siellä on M8 pultit ja kierteet, niin nuo runkokierteet pitäisi pystyä korjaamaan edes jotenkin. Koska tuon kautta pitää aina panna öljy ja mulla kerran kesässään karahtaa tästä aina öljyt pihalle, kun tulee letkurikkoja tai tiivistirikkoja jostakin sylinteristä, ne kerkkänä öljyä lentää, niin sitä joutuu aukomaan sen verran paljon, että ne kierteet on jo kulunut sitä paskaksi. Pulttia vaihtamalla tilanne ei parane. Ei muuta kuin purkamaan. Katsotaan miten pitkälle tuo säiliötä saadaan revittyä. Muistaakseni polttoainesäiliökin pitää irrottaa siitä. Ensin ottaa nämä muut haetat siitä pois. Oven saranoin pitää mennä rasva. Tuo tuli tuota pois. Oho, onpa tiukas. Vähän liian niin tiukas. Tietenkin se oli painetta. Käsi vähän. Siitä tuli pikkunen siivo tuohon lattialle. Lähti se präkleellinen paperilla. Korvassa on vielä öljyä ja se maistui ihan motoksin hydraulikkaöljyllä. Siellä oli se pieni parin paine tuolla säilössä. En mä sitä muistanut ottaa poikkeen, niin se sen verran tuosta pössähti sen, niin tuli semmonen pikkunen sumu siihen. Lähti se präkleenillä. Käet on vielä öljyssä, teepaita on likomärkä öljystä ja kamera on öljyssä. Ei, mutta kannattaa olla tyhjäksi, niin ruvetaan sitten reppiä tuosta säiliön kiinnityspultteja enempi irti ja imuputkea vähän irti ja katsotaan miten paljon se rupeaa antaa jälkeen tuo pönttö tuolta. Mä oon kerran tämän imusuodattimen tänne vaihtanut silloin kun tää kone mulle tuli vuonna 17. Mutta imusuodattimia ei taho oikein Suomesta saa mistään. Ulkomaan tilluu hommia ja kestää kauan saa. Viimeksikin meni saahassani melkein 4 viikkoa. Nyt se on tuolta nuo pultit. Mistähän se on vielä kiinni? Jos on peräpultti otettava pois, että pääsee näkemään tuo. Perspain. Tämähän antaa periksi tuosta. Norsulla otan sen kiinni vaan. Ja nyt tuo tukeutuu tuohon nosturiin, niin se on käännetty.
sivu. Tuolla on tuo yksi tankin kiinnitysrauha. Kumilla vuorettu. Siitäpä lähtee nyt tankki pois. Ovelan mallinen. Tää pikkusen huuhella tankkia, sillä vähän paskaa ja vähän levääkin näytti olevan. Laskettanut tuonne jo ne. Täällä kanisterissa näkyy se levää, mitä tuli. Huuhellaan, tässä on nyt helpompi huuhella, että se paikan päällä. Tukkii tuon koko roupu. Sillä on muuten melko paljon sitä paskaa tuolla tankissa. Oikeastaan ihan hyvä vähän joskus tyhjentääkin. On tuo levää, kun se on tuommoista hiutalemaista, vähän niin kuin limaa. Ei se kyllä mitään muuta voi olla. Se oli jonkun verran on sitä tuolla tankin puolella. Pitää huuhella pikkusin, eiköhän se siitä. Ei tämä ole oireillut millään tavalla aikaisemmin kyllä mitenkään. Nyt pitää ruveta vähän tutkin lampulla, mistä se on kiinni, että saisi nuo kierteet korjaamaan, niin saisi edes pikkusen esille niin sitten voisi ne kierretapilla siitä korjata ne kierteet. Ja tuossa on tuo pumpu, imu ja painepuolet on täällä ja säiliöön ei näy tuleva yläossaan yhtään letkua. Kaikki tulee säiliö alaossa. Tuo on pakko olla osasto tämä säiliö. Ja se on paineistettu, kun siinä aluksi meillä vähän räiskähti öljyä ilmaan. Eihän ne anna kuule jälkeen tuolta takkaan nuo letkut. Eihän ne anna, ei. Ne on niin lyhkäisiä letkuja. Ja niitä on paljon. Tuo pitäisi tuo hytti nostaa pois, että nää pääsis aukomaan täältä. Sen verran tulisi esille sieltä nyt. Kyllä mun pitää tämä saada irti. Muuta vaihtoehtoa ei oo, tämä ottaa kiinni. Täällä on O-rengas, jes. Se on sitten helppo tiivistää. Ja tuo on vissiin tämmönen pikkunen mäntäpumppu. Tuommoiset pikkuset tappimännät tuolla liikkuu, kun tuo kiekko pyörii. Tämän kun levauttaisi nyt tähän lattialle, niin kyllä itku pääsisi. Semmonen pumppu varmaan maksaa 2-3 tonnia tommonen pumppu. Se kun ei oikein sitä sitten mahu pyörähtää. Noin se mahtuu tulemaan. Ei se iso oo se suorati, mutta ei oo kovin likainen onneksi. Jousi. No niin. Mä pitää panna ultrapesuriin nämä. Suoratinkka ei kovin niinku likaisen oloinen ole. Olisikohan tässä kaikista viisaan tehdä tähän pinnapultit. Kierreliimalla kiinni. Olisikohan se viisaan ratkaisu. Silloin voisi aina mutterin nakata helposti heti joka kerta kun aukaisee, niin vaan mutteri mäjelee jää. Laittaisi tähän pinnapultit. No, täällä on niin lyhkäinen kierrettelä rungossa, että oksat pois. Sitten jos kantta ei saa tiiviisti, niin tämä ei pidä painetta.
ja sitten se rupeaa kavitoimaan. Uudet tiivisteet tuonne kanssiin ja tuonne imupuolelle. Siellä on öljyn suodatin uusi ja Vyrtin kierre lukitettu. Tuossa olisi ihan vasite haettu nyt M8 täyskierrepultteja, niin eikö se ole ihan järkevää laittaa tänne nyt pinnavultit? Tää menee tänne ehkä, paljonkohan tuo menisi tuonne. Tuosta paskasta näkee, niin se ei montaa kierrettä uppoa tuonne. Nämä kierteet on täällä niin lyhkäiset. Niin ne on ollut aina. Ei muuta kuin kierrelukittella pinnapultit. Siihen vaan kunnon turaus. Ei tuonne säiliöön vaan puhuta. Siellä on nyt pinnapultit. Jospa siihen kannen saa nyt kiinni. Ei tarvitse kärsiä paskosta kierteestä ja sitten se kansi jääpi vuotamaan. Siinäpä olisi kansi. Nyt vaan se imusuodatin sinne paikalleen. Letkus. 66 asteinen vesi. Puhtaassa pesuaineveessä on nyt ollut suodattimet. Pesussa ne on 1,5 tuntia täällä jo pyörin. Siis imusuodatin ja palluunsuodatin. Ja näitä kun ei noin vaan mennä kaupasta hakemaan näitä suodattimia. Monen viikon tilausoperaatio. Antapa niitten kuivua, niin näistä tuli varsin kirkkaata. Kun ei tämäkään palluunsuodatin täällä, niin tää on melko puhas. Tänne metallisihtihän tuolla vaan on. Kyllä se toimii. Ja sitten imusuodatinkin on, että läpi näkee. Se menee liian helposti sinne. Se piti tuo panna tuonne ja on kyllä semmonen kolukka. Nyt se pyöri se suodatin tuolta tuonne kiinni. Tuolla on O-rengas nyt, siinä on vähän vassua. Se on 90 soreen rengas. Kestäisikö tämä? Tämä on nyt sattunut murjottua paikoin. Siihen se jäykkä. Vähän paskamainen tämmönen jäykkäputki on kyllä laittaa. Onkin. Täyttösihtikin oli melko paska. Tuonne vaan tankki. Ei. Uudet öljyt. Se onkin. Tämmönen tuli 5,5.
Mikähän tämä on tämä MH-filtteri? M-filtteri. Aikaisemmin. Otan tapana öljyä ton tiivisteessä. No sekin, on sekin. Venttiilin säätö tuonne, niin kyllä se hytti pitää ottaa pois. Ei sekään olisi pahitteeksi tähän tehdä. Hirviä työ ottaa tuo hytti, kun se on pilottiohjauksen letkut menee joystickkeihin. Sehän siinä rassaa. Ei tää niin hirveästi mene koko hydraulikkaöljyä tähän koneeseen. Varoventtiili suodattimen päälle vieteri. Orenkassa on öljyä. Kyllä tää toimii tää kansi näinkin pinnapultti. Niin tässä koneessa no hydraulikkaöljyt on aina pysynyt kirkkaan. Isommissa koneissa ne vissiin menee mustaksi ne hydraulikkaöljyt. Miksi? Eikä ne niin voi lämmetä, että ne rupeaa väriä vaihtaa. Mutta niin ne kuulemma tekee. Se on kiinni. Ei nyt hamppaat yhdessä panna. Vaihdetapa tämä letku tänne. Täällä on tosiaan kippikärrystä piti pölliä tuo, kun viime loppukesästä metässä repes kantoon. Letku ja konetta ei saa metästä pois, ellei siellä ole letkua, koska puskolevy menee hermottoman löysänä sitten vaan alas ja maata kohden, niin ei pystynyt nostamaan sitä levyä. Se oli pakko hakea letku ja onneksi kippikärrystä passasi, niin sai metästä silloin poikkeen. Tämä oli sitten käytännössä koko loppukesän kiinni. Ja tuossa on sinne uusi lyhkäinen letku. Tää pitää sen kippikärry minun takaisin. Laitetaanpa nyt halappaa löpöä. 2,2 € litra polttoöljy. Haettuna ihan just nyt. 98 bensa 2,1 € litra. Ja alle. On pikkusen saatu kyllä hilattua polttoöljy ylös. 1,35 € oli kun viimeksi ostanut polttoöljyä tuossa viime vuoden puolella. Alkaa tuo polttoaineen hinta olla tuota luokkaa, niin sehän kohta menee kaikki kaivinkoneet ja traktorit sähkökäyttöiseksi. Me aikaakaan kuule. Ihan älyttömäksi mennyt tuo. Mutta niinhän oli sähkökäyttöisiä ne isot laahukaivuukonneetkin ennen, ne Marionit, millä on kaivettu Saimaan kanavat ja Kemijoet ja Oulujärven ympäristön nuo tekoaltaat. Niin niihin eikö pantu 20 kilovoltin töpseli kiinni ja ne oli täysin sähkökäyttöisiä. Mennään takaisin siihen aikaan kohta. Roekka vaan perään. Roekkamies kuljettaa roekkaa perässä, ettei se kone sotkeudu siihen roekkaan. Terävästi lähtee. Öljyn pinta valahti heti, mutta täältähän nyt ei heti välttämättä huomaa, että onko imuvuotoja, kun se on imulinja, niin eihän se ulospäin välttämättä vuoja öljyä sitten. Eikä pitäisikään vuota teoriassa. Jos oikein iso rako on, niin sitten. Tässä nestettä varmaan pikkusen löräyttää tuonne paisa. Eihän tuolla vuotoja näy. Kokeilla liikkuuko hydrauliikka. Hei.
samanlainen on tuo pumpuääni, mitä aikaisemmin. Se on vaan tämä koneen ääni. Varmaan tuo venttiilipöydästä tulee enemmänkin tuo ääni. Ei oo peräpainoa. Retku. Ei kun pakokaasu tullut sisään. Nyt se on paremmin oikealla kohdalla tuolla. Saranatappeissakin on nyt rasvaa. Saranassa ja saranatapissa. Nyt tuli rasva. Se oli semmonen työvoitto, kun homma. 4 pitkää iltaa, pääsiäismaanantai kuuluu siihen, eli käytännössä yksi pitkä päiväkin siinä takana. Raakaa purkamista ja kassaamista, niin se on iso toinen, kun tuota rupeaa jotakin tuommoista tekemään. Kriittinen oli tuo säiliön kansi, nyt siinä on pinnapultti, hommelit, on tarkistettu suodattimet ja ne on pesty, ne on puhtaat. Nyt siellä on uusi imuletkun pätkäkin tuolla ja polttoainetankkiakin on huuheltu, niin on tehty kriittisiä asioita. Ei muuta kuin koneen mökille ja kevätkin on kuukautta aikaisemmin, niin nyt pääsee puusavottaa. Niveliin lyö rasvaa ja ilmaan tuon hydrauliikan. Nyt tuossa pitää ajaa ulos ja tätä hallista ja ilmata se ulkona ja se on siinä. Ei muuta trailerille ja mökille. Se on mahtava, kun kevät on näin aikaisessa. Ei mitään. Tilatkaa kanava, katsotaan kun ruppee Kopelkko tekee meille vähän rankakassaa. Se on moro.